Sitten se laukaa sen vaan, nyt kun mutta Krister Savonen on paikalla ja lyö lukemat 4-0. Krister Savonen, 22 years of age, comes in second round of the penalty shootout and does it. Similar trick as his team captain before, left right, couple of times. Kyllä komean maalin. Ajassa 56-53. Välillä lähitulevaisuudessa alli tullaan purkamaan ja tähän rakennetaan sitten asuintaloja itse. Krister Savonen näyttää seuraavaksi mallia, että kyllä niitä taikoja häneltäkin löytyy. Pikku puikko sisutus rystylle ja siellä nähdään Koni Linna.